Yo, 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 sellers. Day two, training day. Toinen päivä jo purkissa salilta. Yeah, boy. Fiilis on kohillaan ja treeni kulkee. Videokin tulee tän höpinnän jälkeen. Piti ottaa esille, olen paljon tykännyt koetella ihmiskehoani ja tykännyt kokeilla erinäisiä ruokaohjelmia ja saada niinku keho käymään eri tavalla ja vähän keholle semmoista omanlaista ruoallista rääkkiä ja myös sitä, että keho yksinkertaisesti voi paremmin. Mä en rupee mun kikkojani, salaisuuksiani ruokaohjelmasta kertomaan, millä tavalla minä olen saanut painoni alas, millä tavalla olen saanut asiakkailtani painoa alas, millä tavalla olen saanut asiakkailta painoa ylös. Se on vain sitä, että jos sen haluaa tietää, niin pitää palveluni tilata. Mikään ei ole ilmaista. Joo. Mutta ennen kaikkea tuli mieleen semmonen dietti kuin carnivore, joka on nytten todella suuressa boomissa ja suosiossa. Ja äärimmäisen hyvän videon oli tehnyt carnivoresta suomalainen jantteri ja pirun hyvä tubettamaan ennen kaikkea dropsit siitä, koska katsoin hänen kaksi videoa ja jäin saman tien koukkuun. Tuomas Aho, siinä on kyllä hemmetin hyvä YouTubettaja. Aion kyllä hänen muitakin videoita tsiikata. Katsoin nyt hänen uunituoreen mökkivideon. Jamppa osaa asiansa ja on todella niinku mielekästä seurattavaa. Ennen kaikkea todella positiivinen persoona. Ja hän toteutti, hän joka ei ole mikään fitnessmaailman tyyppi, perusjantteri, positiivinen jantteri sun muuta. Hehkutan nyt häntä ihan äärettömän paljon tässä, koska tykkäsin hänen videoistaan. Katsoin hänen 30 päivää olevan dietin, söi lihaa ja juustoa ja joi luomumaitoa. Ja sitten sen jälkeen hänelle tuli uusi, oli tullut samaan aiheeseen liittyen myöhemmin, 60 päivää oli ollut sillä dietillä. Äärettömän hyvä. Tykkäsin. Nyt mä tässä niin kuin lähinnä haen sitä, että mitkä teidän mielipiteenne on niin kuin ruokaohjelmaa kohtaa. Että tuleeko sieltä negatiivista vai tuleeko sieltä positiivista. Mutta jakakaa mielipide tänne. Olisi kiva kuulla. Itse olen nytten kiinnostunut tosta niin paljon, että mahdollisesti myös kokeilen sitä. Olen löytänyt ruokaohjelmassa kultaisen keskitien itselleni. Olen löytänyt myös asiakkailleni, mutta tykkään koetella itseäni. Se on vain se ihmiskokeita, ihmiskoe. Mutta joo, minä tulin juuri Kaupasta, menen kohta tuosta kotia, niin eipä mulla tän enempää, laitetaan training video pyörimään. En muuta kuin seleda alkeidaan pisiä bojizan. Puu, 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 puu.
10 kiloa enemmän kuin ei.